Etsitkö elämäsi tasapainoa? Haluatko rentoutua tai kaipaatko kehosi voimaa ja notkeutta? Tervetuloa OM Yoga -koululle. Tuntiaikataulussamme on useita erilaisia harjoituksia, jotta löytäisit juuri itsellesi sopivan tavan joogata. Silloin keho nauttii ja mieli lepää. Saattaapahan mukaasi tarttua myös ajatuksia onnesta ja sisäisestä rauhasta. Jooga toimii. 4 viikkoa voi muuttaa elämäsi. Hyvän yön iltajoogan rauhoittavat harjoitukset tuntuvat aivan ihanalta päivän päätteeksi. Yoga Groove-tunnin dynaamiset harjoitukset notkistavat kehoa ja tuovat iloa mieleen. Integral Yoga Hatha on todella kokonaisvaltainen harjoitus, sisältäen monipuolisesti joogaliikkeitä, hengitysharjoituksia ja ohjatun syvärentoutuksen sekä maistiaisen meditaatiosta. Tule tutustumaan. Jooga toimii.